siitä kääntöä jälleen, ei joudu nouseida torjuntatöihin. Ja vastaavasti Tiuraniemi pitää, oi oi, kun on lähellä, sieltä kuuluu se bling, mutta se menee yli. Tässä tapauksessa Tiuraniemi oli käynnistämässä tätä, jättää Kemppaiselle toiselle laidalle, sinne ehtii Dvorak ja nyt keskellä on Koivistoinen. Koivistoinen saa kiekon, Koivistoinen vetää. Ei, tämä menee osastolle Marjoja. Marjoja, kuten tämä vanha klassinen ilmaisu menee. Faustas Nauseda on heti pelivalmiina. Variaatiota hyökkäyksen tuonnissa näköjään riittää. Kombe. Ja nap-nap syötöttö, Meriläinen, Kombe. Nyt olisi Zetlacek toisella puolella, siitä lähtee Zetlacekin veto ja siellä kiekko on. Näin siirtyy kotijoukkue tässä ottelussa. 1-0 johtoon toisessa erässä, kun pelattu on toista erää 4-9. Rangaistusta jää 58 sekuntia purkamatta, kun Iivo Zetlacekin napakkalaukaus ohittaa tällä kertaa Faustas Nausedan ensimmäistä kertaa. Ja kotijoukkue pääsee johtoasemaan. Näin se sanomani erikoistilanne pelaaminen nousee suuren arvoon. Ja siitä tämä veto lähtee, eikä siihen nyt pysty kyllä liettualais-suomalainen maalivahti tekemään muuta kuin tällä kertaa nöyrtymään laukauksen tarkkuuden ja voiman edessä. Kompea vastaan. Kompe, saako rouhittua kiekko omille? Ei saa, Mikkola kääntää. Tiuraniemi toiselle puolelle, sitten on kova, kova tilanne, hyvä ohjaus ja Emil Winnin refleksitorjunta. Ja homma jatkuu, Pyykkönen yhä aloituksessa. Ja nyt on paha paikka, siitä lähtee kova veto ja siinä on myös Winnin torjunta. Nyt pääsee Mikkola kyllä temppaisemaan sitten sydämensä kyllyydestä. Tuo rakentui komeasti tuo laukausupaikka. Tässä tapauksessa Miska Hattunen, Mikkola. Pyörittää, hakee poikkisyöttöpaikkaa. Maalin kulmalta lyhtyy ja se käy maalissa! Kyllä käy! Mikkola heittää maalin kulmalle, siitä nopea ohjaus kiekkoverkkoon. Ja näin maksaa suurta hintaa Loukasvuoren. 2-minuuttinen, kun 1:05 jää toista erää jäljelle. Kajani Hokki on tasoittanut tämän ottelun, se on selvä homma. Ja merkitäänkö tämä maali nyt siitä suoraan Mikkolalle? Minun mielestä siinä oli jonkinlainen ohjaus, mutta katsotaan nyt vielä sitten hidastuksesta. Tästä tämä tulee tämä tilanne. Mikkola pyöräyttää tästä kohta tuonne maalin eteen kiekon. Ja kyllä minun mielestä siellä taitaa olla Samu Pyykkönen, joka tämän kiekon ohjaa verkkoon. Pyykkönen ohjaa kiekon, mutta se käy maalissa. Jaa, käykö se maalissa? Tuosta lähtee Pyykkösen. Oh, kyllä, kyllä käy. Ja keskelle näytetään. Ihan oikein menee. Meriläinen yrittää saada kiekkoa menemään Kompelle saakka, ei ainakaan toistaiseksi siinä onnistu. Mutta Kompepa nappaa kiekon itselleen, tarjoilee viivaa, siitä lähtee veto ja siitä menee ohjaus, siitä tulee maali! No niin, tällä viisi, näin aloitellaan kolmannet erät täällä Joensuussa, tai pitäessä Outokummussa. Olen ehkä tottunut sanomaan turhankin usein tuon Joensuun, mutta Outokummussa kotijoukkue vääntää 49 sekuntiin ensimmäisen osuman ja Niklas Meriläinen ohjaa sen verkon perälle. Juvonen vetää viivasta. Ja näin Kompe rauhoittaa. Poikkisyöttö menee lavasta lapaan Meriläiselle. Meriläinen palauttaa Kompelle. Ja siitä lähtee Zetlacek. Saa vetää kyllä täysin tyhjään pönttöön tämän. Siinä ei tarvinnut kuin pistää kiekko keskelle maalia ja homma on sitä myöten selvä. Kiekko päättyy. Perään Kovaniemi, Matikainen, ei saa pidettyä kiekkoa, Myllyaho. Ja sitten on Kompen paikka, ja sitten on Kompen veivi, ja sitten tulee rangaistus. Se on rangaistuslaukaus. Ei kai sentään. Kyllä se vaan on, kuulkaa, rangaistuslaukaus, katsoin oikein. Ja Iivo Zetlacek, 2 maalia on jo tehnyt tänään. Tekeekö Tšekki hatullisen? Ja siitäkö lähtee? Ja siitä, että ei onnistu. Hyvin saa vietyä sivuun, mutta vie sen verran sivuun, että ei saa jujutettua tässä tapauksessa. Maali eteen. Ainoa oikein. Ja sitten on Dvorakin paikka. Tai onko paikka, mutta Dvorak sieltä kuuluu toimistosta tarjoilee ja siitä lähtee veto ja kiekko. Eikö mene maali? Ei mene maali, oli jo aivan varma, että tässä se oli. Dvorak tarjoilee Mikkola. Nyt tarvitaan niitä Mikkola-onnistumisia.
ja sitten on Kombe kiekossa. Ja sitten on Zetlacek. Ja se on Zetlacek, pistää tyhjiin. Näin. Tšekkitaituri viimeistelee kypärällisen. Se on hänen illan kolmas. Se on myös Christian Komben illan kolmas syöttöpiste. Kun pelattuna on 17 ja 35. Kiekkopojat 4-1 johtoon. Ja siitä ottelu päättyy. Myllyhan jatkaa vielä eteenpäin. Mutta tämä on tässä. Ottelu päättyy lukemiin 4-1. Kotijoukkue ottaa tänään voiton lopulta selkein numeroin. Ja tämän päivän suuria asioita on ylivoimapeli. Ja siellä upeasti tänään onnistunut Ivo Sedlacek.